Pirkanlainen kansanedustaja Sirpa Paatero. SDP:llä on 4 vaalisitoumusta. Onko näistä 4 joku sinulle erityisen tärkeä? On kyllä mun listalla se nuorisotyöttömyyden nollatoleranssi on ihan ehdoton ykkönen. Se on niin iso ongelma, 25 000 nuorta ilman työtä, ilman koulupaikkaa, ilman harjoittelupaikkaa tällä hetkellä on aivan liian suuri määrä. Mutta kyllä mun mielestä ne on erityyppisiä nämä 3 muutakin sitoumusta, eli että eläkeikää ei nosteta on meillä ollut yhtenä sitoumuksena, joka tarkoittaa myöskin, että eläkkeitä ei leikata. Toisena tai kolmantena oleva, että pääomaverotuksen korottaminen ja tekeminen progressiiviseksi toisi valtiolle rahaa ja tasoittaisi tätä palkansaajien ja pääomilla elävien suhdetta. Ja sitten se 4., joka on nyt tästä tullut viimeisenä, eli se 100 euron lisääminen perusturvaa, on erittäin perusteltu, koska meidän tämä tuloero kehitys on ollut niin rankka, että meille se pienimpiin äitiys, isyys, sairaus- ja työttömyyspäivärahoihin tarvitaan vähintään se 100 euroa lisää, ja se me ollaan nyt luvattu.